tänään poliiseissa. Eli vähäpukeista naista etsitään, joka ehkä on tullut pahoinpidellyksi omassa asunnossa. Toki poliisin pitää myös varautua siihen, että se väkivalta jatkuu. Siellä saa nainen turpoansa, että naiset. Ovi auki! Avaimet mitellä. Pahalta tuntuu katsoa se toisen hätään, mutta tuntee itse se jollain tavalla ehkä voimattomaksi. Helsingissä vuoro on alkanut kiireisellä tehtävällä. 111 matkalla. No, 350. Oliko nyt niin, että ilmoittava nainen on ilman vaatteita ja juoksentelee jossain ulkona? Ymmärsinkö oikein? Asia selvä. Eli vähäpukeista naista etsitään, joka ehkä on tullut pahoinpidellyksi omassa asunnossaan, mutta se ekava ilmoitus. Totta kai, kun tämmöinen tehtävä tulee, että nainen pakenee asunnosta hyvin vähissä vaatteissa, niin käy mielessä enemmänkin skenaariota, mitä siellä on voinut tapahtua. Että kyllä tämmöiselle tehtävälle kiireellä sitten mennään. Moi. Tosiaan sellainen tilanne, että se hätäkeskukseen soitti nainen ja hän tuli tähän pihalle pikkuhaususillaan aivan sekaisin ja sanoi, että siellä on jotain vanhaa ihmistä pahoinpidelty. Niko ja Markku, me mennään sinne asuntoon. Me mennään sinne asuntoon ja kattokaa te ympäristöä. Eli saattaa juoksenella täällä missä vaan. Veikkaan kyllä, että on jäänyt johonkin lähistöön. Täältä kyllä varmaan tuli soittamista. Joo, eli sitten asuu ihan lähellä tai sitten se kiikki jossain pustassa. Kun mennään asuntoon, missä on tapahtunut mahdollisesti väkivaltarikos, niin toki poliisin pitää myös varautua siihen, että se väkivalta jatkuu. Jäämatkalla. Joo, kanoille on. Kanoilla ei ole ruokaa. Käydään laittaa kanoille sitten ruokaa. Mies täällä on päällä. No niin. Noin. Mistä tuli? Niin. Helsingissä partiot ovat selvittelemässä mahdollista pahoinpitelyä. Niko ja Markku etsivät vähäpukeista naista, joka on juossut hädissään ulos asunnosta. Sillä välin Sami ja Anssi ovat menossa tarkistamaan kohdeasuntoa. Vähän aikaa kuunneltiin ensin siinä oven takana. Sieltä kuului jotain huutelua sieltä sisältä. TP soitti ovikelloa ja jonkun ajan päästä se ovi sitten avattiin. Asunnosta löytyi asunnon haltija, pariskunta ja heidän poika. Ilmeisesti viikonloppu oli alkanut aika ajoissa. Tai jatkunut jo edellisestäkin viikonlopusta. Tunnelma oli suhteellisen seesteinen kumminkin. Tämä asunnossa on ollut porukka sanoa, että tämä nainen oli ollut siellä viettämässä päivää ja iltaa ja oli jostain syystä nyt ollut niin sekaisin, että oli lähtenyt ilman vaatteita sitten sieltä. Nämä henkilöt sanoivat, että heillä ei ollut mitään riitaa ollut siellä, että eikä meidän silmiin näyttänyt, että siellä olisi ollut mitään väkivaltaa ainakaan käynyt. 4 asunnossa ollutta tunsivat toisensa ja me saatiin myös tästä kohdeasunnosta tietää, mistä me mahdollisesti tämä vähäpukeinen nainen löydettäisiin. Saatiin Markun kanssa tämä osoite, niin päätettiin, että kyllä se on pakko mennä katsomaan, että miten tämä nainen siellä voi ja mikä hätä hänellä on. Joo, mä käyn koputtelen oveen kysyä, onko kaikki hyvin. Tapasimme naisen omasta asunnostaan ja hän oli hyvin päihtynyt. Ja hän kertoi, että hänellä
ei ole mitään hätää, mutta oli jotenkin hieman sekaisin ja huolissaan henkilöstä, joka oli tässä asunnossa, josta hän oli poistunut. Pyydettiin naista rauhoittumaan ja kerrottiin, että kukaan ei ole avun tarpeessa. Ei sillä ole mikään hätä. Eikä siellä asunnossakaan ilmeisesti kellään ollut mitään. Ei siellä ole kellään mikään hätää. Niin. Mutta rauhoittu kummasti, kun kaksi nahkaisusta miestä tuli sinne. Me ollaan suplikkimiehen. Varmasti näin. Nyt täytyy lähteä ajamaan, tulee sen verran kuuma, kun täällä pyörää. Kyllä näitä aika ajoin tulee tämmöisiä ilmoituksia, että jotain on sattunut, pahoinpidelty. Jopa astaloita on ollut esillä ynnä muuta. Ja sitten ilmenee loppujen lopuksi, että mitään ei ole ollut. Ehkä se on enemmän semmoinen hätähuuto sitten sillä hetkellä, että tarvitaan jotain muuta, ehkä henkistäkin apua. Ja sitten ilmoitellaan vähän suuremmilla tiedolla hätäkeskukset, että saadaan varmasti sitten se poliisi sinne paikalle. Katkon jälkeen. Poliisille on ilmoitettu tehtävästä, missä on puukko ollut jollain tavalla kuvioissa mukana ja sinne on useampi partio nyt matkalla. Siellä saa nainen turpoansa, että läistiin. Ovi auki! Poliisille on ilmoitettu tehtävästä, missä on puukko ollut jollain tavalla kuvioissa mukana ja sinne on useampi partio nyt matkalla. Me ollaan tässä moottoripyörien kanssa lähimpinä, niin katsotaan mikä siellä on tilanne. Tilanne epäselvä myös ilmoittajan tahdottomuuden takia. Ei halua kertoa hätäkeskukselle kaikkea, mitä tietää. Älkää kyselee, jos tuolla joku tietää jotain tapaa. Niin, mennään jututtamaan noita. Tää on nyt saanut pataansa ilmeisesti, mutta onko tää saanut puukosta? Ei pysty kertomaan tarkasti. Okei. Okay. Selvitellään, jos sieltä saa sisään tietoa. Tää ilmoittaja oli naamaveressä ja vaatteet veressä, mutta tekijä kautta tekijät oli poistunut paikalta. Kolme lahti tuonne rannan suuntaan. Siinä oli nuorisoporukka, mikä oli ollut näkemässä tätä tilannetta ja ne osas kertoa vähän tarkempaa suuntaa siitä sitten, mihin oli lähtenyt. Lähdettiin sitten haravoimaan kyseistä aluetta. Kolme seitsemän vitosella ja 371 on kolmikko ja tässä mä alkan hyvin tuntomerkit. Mennään puhuttaa tuon. Hei, odottakaa se hetki. Joo, perään ajo. Kaksi ajoneuvoa. Täällä. Terve. Mitä se on sattunut? No toi vei aikansa toi puhuttelu, mutta kylläpä tässä on sattunut moniakin erikoisia tapauksia. Tässä on parhaita paloja edellisiltä kausilta. Päihtynyt kuski ajanut päin jonkun rakennuksen seinään. Jo. Siinä kerrostalon pihalla oli hiukan keulastaan vaurioitunut henkilöauto ja airbag oli sieltä kuljettajan paikalta lauennut, mutta kuskia ei näkynyt missä. Näit kun auto liikkuu ja tulit sitten kattoon ja niin. Pisti kaasun täysin, ja sitten tulitte katsomaan ja näkyykö muita ihmisiä kuin te? Okei. Okay. No niin. Terve! Yksi autossa mukana ollessa ennen, että se on paikan päällä muuten lähtenä käveillä. Neljä muuta henkilöä on koiran kanssa lähteneet jonnekin mökille ja hän ei suostu kertomaan mökin sijaintia. Miks tuu? Tulepa tänne päin! Tule tänne! Mitä siellä on tapahtunut? No nämä henkilöt nimesivät sitten kyllä, että kuka tämä kuljettaja on ollut. Ja epäilivät, että on mennyt takaisin sinne mökille. Tultiin sen kesämökille, ketä ei näkynyt. Mutta kuistilla oli sitten märät kengät siinä ja sitten mentiin sinne sisään sinne mökkiin. Ja mökkihän oli tyhjä. Mutta sitten huomattiin, että siinä yhdellä tuolilla oli punainen huppari. Ja kuljettajalla piti olla punainen huppari päällä. Ja siinä vaiheessahan sitten tuli jo semmoinen aavistus, että täällähän sitä ollaan. Sieltähän se sitten pariskunta löytyi sohva alta piileksimästä. Piti sitten vähän houkutella niitä tulemaan sieltä esille ja
sieltähän se pariskunta sitten kenttä. Lentokone on osunut henkilöautoon lentokentällä. Se tapahtui sille, että minä unohdin tuon auton olemassaolon, kun otin tuossa tuli, kaveri tuli toisella koneella ja otteli sitä sitten siinä, että se pääsi ovi. Hissukseen sitten tyhjäkäynnillä hötkötteli ja melkein pysähdyi ja sitten yksi kaksi vaan nappasi tuo streva kiinni. Sanotaan nyt ihan niin kuin suoraan, että periaatteessa tämä on niin kuin sakon paikka, mutta mulla ei ole hajuakaan, mistä mä sakon kirjoittaisin. Helsingin yössä partiot etsivät puhkoa heilutellutta pahoinpitelijää. Markku, oliko teillä joku tuntomerkkeihin sopiva siellä? 375 ja 371 on kolmikko. Ja tässä mä alkan hyvin tuntomerkit. Mennään puhuttaa tuolla. Hei, odottakaa se hetki. Oletteko te samaa porukkaa kaikki? Joo, siis. Mitäs rähinää siinä oli ollut? Ei mitään rähinää. Mä oon ollut tuolla noin just tästä pukeutusta. Tuntomerkit sopii täysin, niin. No ei ainakaan mitään rähinää. Tuossa mä oon ollut koko ilta. Okei, katsotaan kaikilta henkkarit, niin. No. Mites kun sä oot saanut vähän pataas, niin oot sä nyt saanut vai aikaisemmin? Ei, mä kaatunut tossa aikaisemmin, niin kun tää on joku vanha juttu. Yhdellä henkilöstä, joka otettiin tarkistukseen, niin oli musta silmä ja verta paidassa. Ja kyllä se heti herätti sellaista ajatusta, että kyllä nämä varmaan siinä pahoinpitelyssä on ollut mukana. Oliko sulla mitään henkkaria? Mitä? Me ollaan tsiitattu koko ajan tossa. Niin. Joo, joo, joo. Poliisi selvittää, poliisi selvittää. Onko sulla henkkaria? Yhtä henkilöä kun tarkastettiin, niin jäi vähän sellainen olo, että yrittää niin kuin vältellä sitä kaikin keinoin, että joutuisi meille tietonsa kertomaan. Sitten jonkun ajan väittelyn kautta, niin sitten kyllä kertoi ihan oikeat tietonsa, mutta kyllä vähän semmoinen tunne jäi jo siinä vaiheessa, että ei haluaisi niitä meille kertoa. Ja mä menin sitten autoon katsoa rekistereistä vähän, että ketäs nämä henkilöt on, niin sieltä. Kaikille muilla oli asiat kunnossa, paitsi yhdellä niistä vanhemmista miehistä oli vähän selvittämättä meidän sijoita poliisin kanssa. Hei, sulla on etsintäkuulutus perässä. Onko sulle kerrottu siitä? Okei. Okay. Ole ystävä ja siirry tuonne poliisiautoon. Nopea polttele tässä tupaka samalla. Tämän miehen tiedosta löytyi semmoinen etsintäkuulutus, minkä mukaan hänellä oli useamman vuoden suorittamaton vankeusrangaistus. No, nopeet halita siitä. No, se oli hyvä, niin nyt lähtee. Siinä aika pitkät jäähyväiset sitten annettiin, että kyllä taisi olla tiedossa myöskin sitten miehellä, että tämmöinen on odotettavissa, että lähtee pitkäksi aikaa istumaan. Tehtävä päättyi siihen, että koirapartio oli siellä metsässä etsiskelemässä tätä mahdollisesti sinne puukon kanssa mennyttä henkilöä. Sitä ei tainnut missään vaiheessa löytyä ja sekin jää vähän epäselväksi, oliko sinne kukaan sitä lopulta mennytkään. Ilmoittaja otti myöhemmin itse uudelleen poliisiin yhteyttä kertoakseen sitten loppupeleissä, kuka hänen vastapuolensa tässä kähinässä on ollut. Tekijät oli tälle asianomistajalle ennestään tuttuja ja mitä todennäköisemmin sen takia kynnys kertoa nimet oli sitten vähän korkeammat kuin olisi ollut tuntemattomien kanssa. Kotihälytystehtävä. Naapurista kuuluu huutoa, kovaa niistä keskustelua, musaa ja riitelyä. On kuullut myös tappelun ääniä. Hanke 114 on kohteessa. Mitä? Mitä? Poliisi on tässä, tulee avaa ovi. Ovi auki! Lafertissä. Lassa hätäkeskukseen on ilmoitettu pahoinpitelystä. Partio yrittää poliisi päästä asuntoon sisään. Poliisi on tässä, tulee avaa ovi. Ovi auki! No niin, auto siitä. Mennäänpäs takaisin asuntoon. Tekijä on nyt tuolla autossa.
Tässä asunnossa oli tekijä lisäksi nainen. Sitten kun aloin puhuttaa tätä naista, niin huomasin, että hänen takaraivossa on semmoinen hiustuppu vähän kohollaan. Nostelin hänen hiuksiaan, niin silloin oli semmoinen kipeä haava siellä päässä. Hän oli ehkä vähän kyynel silmässä siinä ja sanoi, että riitaa oli tullut, mutta hän ei osannut sanoa, että hän tästä ei mitenkään pahoinpidelty. Jäi kyllä kauhean epäselväksi siitä, miten siihen päähän on sattunut. Vaikka poliisi haluaisi auttaa, mutta niin päästä siihen tilanteeseen syystä tai toisesta. Sitten tehtiin päätös, että tämä mies otettiin kiinni rikoksilta häiriöstä. Hän oli aikaisemmin päivällä esiintynyt jossain pahoinpitelytehtävällä ja kerinnyt poistumaan juuri ennen kuin minä tulin paikalle. Ja tämän naisen haava oli tämmöistä hoitoa vaativa, niin pyydettiin siihen sairaankuljetus ja mä lähdin tekemään tästä rikosilmoituksen pahoinpitelystä. Helsinkiläisessä baarissa tuolla keskustassa joku nuori nainen joko on pistänyt itseään puukolla tai uhkaa sillä. Mennään nyt toisena partiona kiireellisenä paikalle. Tämmöinen tehtävä varsinkin näillä tiedoilla, että jollakin on tämmöisessä mielentilassa veitsihallussa yleisellä paikalla, varsinkin ravintolassa, missä on paljon ihmisiä, niin on todella riskialtista, että siinä on kyllä, silloin on kiire päästä paikalle. Pitkä yksi kohde. Että kun täällä on 11 astetta lämmintä. Ei voi parempaa olla, vai mitä aurinko? Joo. Käydäpäs vähän kanoja morjestamassa. Hirve. Mitä vanha kuoma tiput? Missäs teidän skidit on? No siellä. No moi. Mitäs sulle kuuluu? Aha. Karkuun päätit lähteä. No. Sieltä tulee se näin. On nää kyllä ihania. Eikä siinä on yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan. Meillä on 8 kanaa. Se on hitommoinen määrä, 8 kanaa, oh my god! Helsingissä nainen on puukottanut itseään ravintolassa. Tehtävä vaatii usean partion osallistumista. Pitkä yksi kohde. Tämä baari oli tämmöinen kaksikerroksinen yökerho ja sitten ihmiset ja järjestyskivalot viittoilivat, missä tämä naisten vessa on, missä se henkilö on. Niin sitten sinne kiireen vilkkaa kiiruhdettiin sinne vessaan kohti ja sieltä löytyikin sitten tämä nainen. Ja siinä oli, kun olikin sitten toinen partio ehtinyt ennen meitä sinne ylös. Ja he oli sitten, piti kiinni tätä naista siellä vessassa ja tämä veitsi oli järjestyksen valvojalla hallussa sitten siinä vaiheessa. Havaittiin sitten, että hänellä oli pieni nirhaama tai haava siinä jommassa kummassa kädessä, mutta sen kummempaa vammaa ei ollut saanut aikaan. Tyttö oli hyvin hysteerinen ja tahtotila saada vahingoittaa itteensä oli erittäin suuri. Kun ihminen on semmoisessa mielentilassa, että hän haluaa tehdä itselleen jotain, se on poliisin tehtävä estää se toiminta. Se vaatii joskus rajun näköistäkin toimintaa, mutta tuollaisessa tapauksessa meidän tarkoitus on saada tämä kohdehenkilö mahdollisimman turvalliseen paikkaan ja sen jälkeen aloitetaan rauhoittaa sitä tilannetta.
Aina kaikkien eri kokemustenkin jälkeen vieläkin, niin pahalta tuntuu katsoa se toisen hätään. Varsinkin itse on semmoisessa roolissa, ettei välttämättä pysty auttamaan kauheasti ainakaan sillä hetkellä. Tuntee itse sen jollain tavalla ehkä voimattomaksi. Tytöllä oli hallussa suuri määrä tyhjiä lääkepakkauksia. Kysyttäessä hän myös myönsi ottaneensa nämä 60 lääkettä. Joo, ambulanssille tietoa, masennuslääkettä, 60 tablettia ottanut tuossa vessassa ollessaan, noin puolen tunnin sisään. Jo pelkästään se, että hän oli vahingoittanut itseään sillä veitsellä, aiheuttaa tehtäväjärjestyksessä sen, että me soitetaan ambulanssi paikalle. Siinä vaiheessa, kun selvistää näiden lääkkeiden ottaminen kanssa. Ja se sitten taas nopeutti sen ambulanssin saapumista, koska ei ollut varma, että mitä nämä lääkkeet on. Me irrotaan. Joo, hei, kiitos. Hyvä, ettei käynyt pahemmin. Kuulin sitten jälkikäteen tältä partiolta, joka oli lähtenyt sitten turvaamaan sitä tytön kuljetusta sairaalaa, että se aktiivinen vastarinta oli alkanut ambulanssissa sitten uudestaan. Lähinnä mä mietin sitä, että minkä takia meillä on noin nuoria ihmisiä, kenellä on asiat niin huonosti, että niin kun tulee tuommoisia ajatuksia, että tarvii itselleen tehdä jotain. Siellä on jossain syvällä jotain tosi isosti